Murhaajasukka osa 1. Arvaa mitä? No. No, tuolla oli semmonen pinkkisukka roikku tässä ihme tangolla. Mä en tiedä yhtään kuka sen on jättänyt sinne. Oikeesti. Oiks se löytä? Mennään. En mä ihan tiedä, no mennään sitten. Ei siinä oo mitään. Mihin ihmeessä se on hävinnyt? Mut tuolla oli ainakin verta. No kattoo. Wow, vähän siistiä. Tiina ei tuu kattoo. Mitä? Kato. Wow. Siistiä. Tää näyttää ihan siltä sukalta. Hyi. Mitä ihmettä se katos? Niin se meni. Siistiä. Hei tossa, kato. Mitä se siellä tekee? En tiedä. Tässä se vaan pois. Jännää. Mitä tuo koira tekee? Mitä ihmettä se katos? Se on mun taskussa. Tää on taikasukka. Tää tuo mulle onnea. Tadaa! Kans siellä varovainen se sukan kanssa. Me löydettiin tää maasta. Tää tuo onnea. Mun mielestä toi sukka kantis heittää pois, mitä siinä voi olla vaikka mitä pöpöjä. Ei oikeesti heitä se sukka pois, mä menen jo edelleen tuossa perässä. Heitän pois. Eikä tää on taikasukka. Mä laitan tän jalkaan huomiseen kokeeseen. No niin, mä tuun! Tuu sä jo hei. Heitikö muuten sen sukan jo pois? Heitin! Okei. No mut hei, ootas! Mikäs mistä? Tossa on poikien kohta! Hei! Mä kiipeen nyt vähän. Pääseekö se muka? Mä testaan jo vielä. Mä testaan ihan poikien vasta. Siellä on sairaan pimeetä. Kansi kokeilla vaan matalimmasta. Siitä sä pääset ehkä helpoita. Se sukkahan tuo sulle hyvää onnea, niin sun pitäisi varmaan sit päästä. Tinjo. Tuntuu. Apua, mihin Tinja katos? Apua. Suohan me ei enää tarvitse. Mitä sukka tossa tekee? Mitä näitä sukkia oikein on? Kuka tuolla? Kuka toi on? Moi.
Moi. Tulin tänne käymään ihan muuta vaan. Mikä toi sukka sun kädessä on? Ai tää voi. Mitä se siinä teki? Mitä sä teit? Mikä se oli? Tää on erittäin pelottavaa, kun on pimeätä. Toi sukka. Just äsken niinkun... Mitä se sanois? Murhas tappoi mun kaverin. Kyllä se siis ihan oikeesti kuoli. Mutta siis mä en oo ihan varma, että onko se totta. Hui. Mä vihaan kauheita juttuja. Mitä ihmettä? Mä sain viestin. Tässä lukee, että mene äkkiä pois sieltä. Se sukka on vaarallinen. Apua! Voinko mä tulla mukaan? Olipa sulla pelottava soittari. Hyi! Yäk! Meneekö siihen nyt oikeesti häipyä? Hyvä idea.